ovatko lumijukot, jos ne syövät lunta? No kato, nyt se on pyydystänyt lumihiutaleen siinä. Niin on. Joo, eli tämmönen... Ja ovatko ne kannibaaleja? Niin. Ekstra painos ässä. Joo, ja nyt on enää vajaa viikko jouluun. Kyllä, ja tota... niin se oli, että tuolla veikkauspisteessä myivät minulle viime vuotisen S, mutta vakuutteli kovasti, että kyllä näilläkin vielä voi voittaa. Ai niin, mutta tämä oli viime vuotinen. Tämä on viime vuotinen. Joo, aivan. Niin mehän raaputettiin se toinen talvi S jo aikaisemmin. Eikö minä? Se oli semmoinen yksin raaputus silloin. Sä olit jossain matkalla silloin. Se oli semmoinen punainen. Mutta hei, katsotaan toi voitonjako, kun se on tommonen vähän spesiaalimpi tapaus. Joo, eli 5 kappaletta 100 euroa ja 4 euroa pienin voitto. Ja tosiaan noin joka kolmannessa on voitto. Ja voittotaulukon voitto voi koostua useasta pienemmästä voitosta. No niin. Okei, ja raaputuskolikkona käytetään tänään Suomi, Finland, Suomen tasavalta. Vuodelta 89 on jo. Joo. Markka. No, kato, ei missään suunnasta nyt. Kuka muistaa? Minä muistan. Joo. Ensimmäisenä on ristinolla. Tämä on niin ihana ristinolla. Onko tämä sinun ventti? Joo. Mä en oikein tiedä, kumpi on pahempi. Ventti vai tämä? Tästä sentään joskus tulee jotain. Niin. Ventistä tulee vain pettymys. Jaha, kyllähän siinä vielä voi olla jotain. Jätätkö se yläkulma sieltä viimeiseksi? Kuuluksaanko mä nyt veikata, miten tämä menee? No, älä nyt. Täällä on ruksi. Jaha. Sitten tässä on pallo. Sähän oot joku oikea ennustaja. Hei, kato, siinä on voitto. Siinä on voitto. Noin. Mä nyt vasta tajusin. Katsotaan sitten, mitä siinä alemmassa on. Eli kolme samaa summaa, kato. Massu auki nyt siitä. Vitonen. Nelonen. Tiedätkö mitä? Ei tarvi sitä ainasta lisäarvontaa. Toinen pitonen. Joo. Siellä voi olla vaikka 10 sitten yhteensä. Toinen nelonen. Hui. Toinen satanen. Ja 10. Täällä voi nyt olla ihan mitä vaan. Joo, siellä oli vitonen. Okei. No, saanko mä nyt spoilata sitten, että siellä on nyt varmaan toinen vitonen siellä ylhäällä. Kumman haluat ensin nyt raaputtaa? Voittokerroin on X1. 1X. Joo. No tää nyt varmaan on sitten se vitonen. Ei oo ihan mennyt. Joo, eli 10 tuli. No mutta... On se 6 euroa voittoa. Kyllä, kerrankin. Aina parempi kuin lisäarvontaa joutuminen tai noin. Jee. Hyvä, hyvä. Joo. Sanotaan niin. Sitten on tämä joulukalenterin tilanne. Jai, taas on jemmattu. 12 päivä oli viimeksi, eli 13 sitten lähdetään tuolta. Tuli ensimmäinen lusia. Eikös 13 päivä? Oliko se just se lusian päivä? Mä oon ihan se... Joo, taitaa se päivä. Olla joo oikein. Päivistä. Sitten 14. Sydän. Viistoista. Joo, kirja. No niin. Joo, näin justiinsa. Alkaa tuo toinen puoli täyttymään ikävästi tuo. Siitä ei kauaakaan mene sitten, kun ne on täynnä. Se pitää syksyllä lisää. Joo.
Älä ota Stormia, ota Love. Seitsemän noista. Lippu, hyvällä puolella mennään vielä. Kahdeksan toista. No niin. Lippu. Oi, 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 nyt alkaakin olla hyvät, hyvät jännät paikat. 19 on siinä sen tontun alussa. Kynttiläs, semmoista ei ole vielä tullutkaan. Ja hyvä niin, pidetään se siltä. Joo, mutta sitten aattona selviää, miten tässä käy. Joo. Eikö sitä niin? Nyt jännätään kaikki. Joo. Moi moi! Moi moi!